Kertaa viikossa hokiata sitten futistalesit viikonloppuna ulos niistä bileistä. Sulla ei oo taskus Nokia vaan iPhone 6 ja fiiliksen saat näistä riimeistä. Mä välitän sun uusista rakennekysistä. Ihan sama vaik ne ois maksanut huntiin. Tunnista mainstream flow juntin. Sen kiiltävistä valkoisista konverseista. Mä oon linjemäni, en mikä aito mäki. En mäkkälis tai paperi TO kun Tomi Mäki paina päädyistä läpi. Sen kun näki se vielä tuut näkee. Vaikka Rocky Balboa otti alussa käkeä. Älä anna armoita päästä flotosalla mäkeä. Koska se mitä sä teet on se mitä muut näkee. Itseäs häpeä vaan sitä mitä muut tekee. Näyttää samalta, siltä samalta kuin kaikki muut. Vai tekee sun jutusta hassua. OM sekä Josia Stadium. Viikonloppuna arjesta irtautuu. Ei tarvi enää edes takaisin hosu. Ei ressata arkeen, ressata koulu. Tänään aattelin relata tanssia ja juopuu. Meininki täällä ihan olematonta. Säkin oot siinä joka kun kilpi konnaa. Shotteja, kuinka monta? Noni saatana, monta sä mun valo tulla kolta. Mä flashback käsin kotipileesi katsomaan. Onks täällä mainstream flow juntteja? Halusin nää kun dompa poppaata kun toi jätkä kohta oksentaa.